Tänä päivänä on huhtikuun 28. päivä ja Helena syöttää sirua tässä pöydän ääressä. Näytetäänpäs hieman. Ja näin hyvin hän Näin hyvin syöpi ja näyttää maistuvan tämä oma ruoka hänelle. Mummin turvassa sylissä. Noin, aina välillä lipaisee kielellä suunsa puhtaaksi. Hänelläpä olikin kova nälkä. Noin me syödään. Noin, vähän tippuu. Ja vähän tippuu, mutta lautanen on tuota pikaa tyhjä. Näin se meiltä käy. Näin se käy. Ja Pitäisi olla vaan ruokalappu pitäisi ostaa. niin, sirulle pitäisi ostaa tai tehdä ruokalappu. Niin, mutta nyt jätämme sirun lopettamaan tämän aterian ja palaamme. Hei, Palaamme sitten muiden otosten parissa. Hei hei.